Tervetuloa Raketti-webinaariin. Minä olen rakettitieteen People and Culture vastaava Tessi Reispakka ja tänään juttelen työhyvinvoinnista ja tuottavuudesta Auntien toimitusjohtajan Immo Salosen kanssa. Immo uskoo hyvinvoivien työntekijöiden olevan avain menestyvään yritykseen. Hän on kokenut liiketoiminnan kehittäjä, joka yhdistää työssään strategisen ajattelun ihmiskeskeiseen johtamiseen työssään Auntiella. Auntia on ennaltaehkäisevän mielen hyvinvoinnin palvelu, jonka avulla yritykset voivat tarjota työntekijöilleen konkreettista tukea jaksamiseen ja itsensä kehittämiseen. Työntekijät ja esihenkilöt saavat matalan kynnyksen apua muun muassa stressinhallintaan, kuormittaviin elämäntilanteisiin sekä itsensä johtamisen taitojen vahvistamiseen. Saatavilla on myös dataa palvelun käytöstä ja vaikuttavuudesta, mikä tukee hyvinvointityön seurantaa ja jatkuvaa kehittämistä. Yli 400 organisaatiota 6 maassa hyödyntää Auntieta. Tervetuloa mukaan, Immo. Kiitos paljon ja ennen kaikkea loistava intro. Kiitoksia. Ennen kuin mennään itse asiaan, niin kysytään yleisöltä, missä työhyvinvointi keikkuu teidän firman prioriteettilistalla. Eli pollin pitäisi ilmestyä sinne nyt ja annetaan hetki aikaa vastailuun ja aloitetaan sillä välin kysymyksellä, että ymmärretäänkö yrityksissä työhyvinvoinnin merkitys ja vaikutus tuottavuuteen? Mä sanoisin, että enenevässä määrin. Eli toisin sanoen se, että ehkä vähän niin kuin perinteisesti ja historiallisesti, jos me ollaan katsottu, niin työhyvinvointi on ollut semmoinen asia, joka on niin kuin HR:n agendalla ja joskus tavallaan sen asian niin kuin esille saaminen ja sen merkityksen niin kuin, tai vaikuttavuuden niin kuin ymmärryttäminen on voinut olla vähän niin kuin narulla työntämistä ja muuta. Mä en tiedä, että niin kuin liittyykö tähän nyt tietenkin se, että meillä on niin kuin voimakas trendi, että mitä tulee esimerkiksi mielenterveysperäisiin sairauspoissaoloihin, miten ne kasvaa tällä hetkellä ja muuta, että se on nyt niin kuin enemmän ja enemmän tiedostetaan niin kuin yrityksessä laajamittaisemmin, että se niin kuin aidosti vaikuttaa siihen yhtiön suorituskykyyn, että se on niin kuin ikään kuin liikkunut pois sieltä HR:n agendalta niin kuin johdon agendalle, ja nythän vastaavasti niin kuin se on hallitustenkin agendalla enenevässä määrin, ja meillä on myös edelläkävijä yrityksiä, jotka osana sijoittajaviestintäänsä viestii esimerkiksi tämmöisiä niin kuin sairauspoissaololukuja ja kaikkea muuta, joka tarkoittaa sitä, että kyllähän nämä on niin kuin työhyvinvointiliitännäisiä. Että mä sanoisin, että niin kuin, tilanne on paljon parempi kuin se on ollut vuosia sitten. Kyllä. Mitä sulle työhyvinvointi tarkoittaa? No kyllä mä sanoisin, että työhyvinvointihan se on semmoista niin kuin kokonaisvaltaista hyvinvointia työssä. Eli siihen niin kuin, ei tietenkin niin kuin nyt varsinkin, kun paljon puhutaan tämmöisessä niin kuin tietotyökontekstissa, kun istutaan toimistolla, silti siinä on se fyysinen aspekti, eli just sillä tavalla, että millä tavalla mä röhnätän tässä tuolissani ja onko mulla niin kuin ikään kuin semmoinen settingi, missä mun on hyvä tehdä työtä, mutta sitten tietenkin niin kuin siinä on se psyykkinen puoli, eli tavallaan just kaikki tämä, että pystytkö sä vaikuttaa omaan työhön, kuinka kuormittavaa se on niin kuin keskeytykset ja muut mukaan lukee, ja sitten vielä niin kuin viimeisempänä, mutta ei missään tapauksessa niin kuin vähäisimpänä niin kuin se sosiaalinen puoli, eli just myös se, että onko se työympäristö semmoinen niin kuin kannustava, motivoiva, minkälainen kulttuuri siellä on, minkälainen suhde sulla on työkavereiden, minkälainen sulla on suhde esihenkilöön ja niin edelleen. Että niin kuin mä sanoisin näin, että työhyvinvointi se on kokonaisvaltaista hyvinvointia, että se ei ole niin kuin yksi näistä, vaan kaikki yhdessä. Ja sitähän ei kannata saada OK-tasolle, vaan se kannattaa saada erittäin hyvälle tasolle, että näihin asioihin kannattaa perehtyä, vaikka kokisikin, että kaikki on niin sanotusti ihan jees siellä yrityksessä. Meillä on pollin tulokset. Suurin osa, ihan mahtava tulos, sanoo, että työhyvinvointi keikkuu firman priolistan kärkipaikalla. Oletko yllättynyt näistä tuloksista? No mä sanoisin, että mä oon positiivisesti yllättynyt, mutta kyllähän toi vähän ehkä niin kuin myös tukee sitä, mitä sanoin tuossa aikaisemmin, että niin kuin enemmän ja enemmän tunnistetaan. Se on niin kuin tavallaan osa sitä niin kuin yrityksen ihan päivittäistä dialogia ja muuta, että niin kuin tavallaan se ei ole enää semmoinen vaaleanpunainen vaahtokarkki, vaan se on niin kuin oikeasti sen liiketoiminnan koressa ja muuta, mutta sitten samaan aikaan niin on sanottava, että niin kuin tietämättä, ketä tällä hetkellä on linjoilla, niin ainakin 45% on niin kuin tosi hyvissä yhtiöissä töissä niin kuin tältä kantilta. Et niin kuin olen positiivisesti yllättynyt. Tosi kiva juttu.
Miten sitten, puhuit tuosta sairauspoissaoloista ja muista, niin miten se työhyvinvointi vaikuttaa suoraan yrityksen tulokseen? No sehän on tosi niin kuin monitahoinen juttu ja sillä tavalla, että tietenkin se, että mun mielestä se yksi asia, mikä on, kun me puhutaan niin kuin hyvinvoivasta ja motivoituneesta ihmisestä, niin tätä asiaa on paljon tutkittu. Että hyvä esimerkki on esimerkiksi Harvard Business Review, jonka mukaan niin kuin motivoitunut hyvinvoiva työntekijä on 21% tehokkaampi. Tämä on niin kuin aika kova luku, jos me niin kuin mietitään sitä, että saadaanko me viikon aikana aikaan niin kuin 100 pinnaa vai 120 pinnaa. En mä tarkoita sitä, että kaikki päivät tarvitsee olla 100 päiviä, mutta että niin kuin saat niin kuin kuvan siitä. Sitten tietenkin se, että niin kuin, kun meillä on hyvinvoivia ihmisiä, ne on paljon sitoutuneempia siihen työnantajaansa. Ei pelkästään se, että he suoriutuu siinä työssä enemmän, antaa ehkä sen, niin kuin, vielä sen extra effortia ja muuta, mutta he eivät ole sit, niin herkästi liipasimella vaihtamassa myöskään sitä työnantajaa. Ja tätä me ollaan myös niin kuin Auntilla tutkittu tuon Lähtijät podcastin kanssa yhdessä aikanaan niin kuin lähtemisen hintaa. Että mitä se maksaa, kun asiantuntija tai johtaja tai kuka ikinä lähtee organisaatiosta. Ja nämä niin kuin suorat kulut on periaatteessa niin kuin asiantuntijasta alkaen 50 tonnia sinne johtajaan 150 tonnia, ja nämä on pelkästään ne suorat kulut. Ei se ota huomioon sitä, miten se kuormittaa vaikka muuta tiimiä tai jotain organisaation osaa, jolla ei ole sillä hetkellä esihenkilöä tai johtajaa ja muuta. Ja sitten tietenkin vielä se, että niin kuin kaikkihan me kilpaillaan osaajista. Eli just sillä tavalla, että niin kuin joku joskus sanoi, että you can't do epic shit with basic people. Ja niin kuin jokainenhan haluaa sitä, että meillä on oikeasti ne niin kuin ihmiset, jotka kokee sitä imua ja on niin kuin on parhaita siinä, mitä tekee. Ja kyllähän niin kuin tavallaan tällä, että minkälainen työ, niin kuin, miten se työhyvinvointi mielletään jossain organisaatiossa, vaikuttaa ihan älyttömästi siihen, millä tavalla niin kuin ihmiset hakeutuu sinne. Et mun mielestä on hyvä esimerkki, kun mekin itse rekrytoidaan Keski-Euroopassa ja muuta, niin kyllä siellä jokainen työnhakija käy lukemassa niin kuin Glassdoorit ja muut, mistä ne tavallaan saa tietoa siitä, että minkälainen tämä työnantaja on ja millä tavalla se suhtautuu niin kuin työntekijöihin ja muuta. Ja sitten tietenkin vielä se, että monesti kun me puhutaan työhyvinvoinnista, niin me puhutaan siitä jäävuoren huipusta, jotka on sitten niin kuin ne sairauspoissaolot tai uupumiset ja muuta. Mutta okei, totta kai ne on niin kuin iso osa sitä. Eli ne on sitten tavallaan, niin kuin me tiedetään, että asiantuntija on päivän poissa, mitä se tarkoittaa niin kuin laskutusmielessä, mitä se tarkoittaa ehkä projektille ja muuta, niin sielläkin on valtavat kulut. Mutta siis niin kuin lähtökohtaisesti niin kuin mun mielestä Deloitten tutkimus on tässä tosi hyvä, missä ne puhuu, että tavallaan tämmöiset niin kuin kohdennetut niin kuin ennaltaehkäisevät hyvinvoinnin niin kuin tukemiseen tehdyt asiat, niin niiden ROI on 5,6. Eli tavallaan se, että paat euron siihen pajatsoon sisään ja saat 5,6 euroa takaisin. Ja vaikka niiden uhkapelejä pelaa, niin toi on niin kuin tavallaan sellainen, että kuulostaa järkevältä. Joo, se on aika no-brainer kyllä. Ja sitten tavallaan työntekijät, jotka viihtyy työpaikalla ja kokee, että hei, tämä on hyvä työpaikka tehdä duunia, niin on alttiimpia suosittelemaan siihen työpaikkaan ihmisiä, jotka sitten on ehkä vähän riskittömimpiä rekryjäkin siinä vaiheessa, kun on jotain ymmärrystä sen henkilön niin kuin matchista siihen firmaan. Ja näkyyhän se asiakkaallekin, miten niin kuin yhtiössä voidaan. No juurikin näin, että nyt puhutaan hirveästi kaikesta vastuullisuudesta ja muusta, niin eettiseen ostamiseen ehdottomasti kuuluu myös se, että ostetaan palveluja, juttuja myyjältä tai yritykseltä, jolla voidaan hyvin, jolla kohdellaan työntekijöitä hyvin. Miten sitten työhyvinvointi voidaan integroida osaksi yrityksen strategiaa? No, tämä on mun mielestä niin kuin kaikki kaikessa ja niin kuin tärkeä kysymys. Ja mun mielestä se, että sille työhyvinvoinnille, niin sille pitää antaa selkeät tavoitteet ja mittarit. Eli just se, että me sanotaan, että työhyvinvointi on meille tärkeää ja sitten se on niin kuin semmoinen vaaleanpunainen vaahtokarkki, jota ei niin kuin tiedä mistä suunnasta kannattaisi eka haukku ottaa, niin sen sijaan, että me niin kuin palastellaan se näihin asioihin. Et esimerkiksi se, että jos meillä on ollut sairauspoissaolot, vaikka en nyt puhu meistä, mutta niin kuin esimerkillä, että sairauspoissaolot on ollut 5% edellisenä vuonna. Selkeä tavoite, se on 4 seuraavana vuonna. Ja sitten tavallaan tehdään ne toimenpiteet, tavoitteet, mittarit tavallaan, että miten me niinku seurataan, että me onnistutaan tässä näin. Ja se on mun mielestä se, että toinen, mikä voi olla esimerkiksi just se, että niinku tosi helppo. Että niinku organisaatiot mittaa NPS:ää paljon ja muuta. Mutta onko sekään niinku tavoitteellista vai onko se niinku tavallaan pulssi, että okei, nyt meillä oli paljon muutoksia ja meidän ihmiset voi tällä hetkellä huonommin kuin
ne voi aikaisemmin, että no, mutta se on luonnollista, kun on muutostilanne. Vai onko se ikään kuin, tavoitteellista, että okei, me tiedostetaan, että tässä tulee näitä muutoksia, millä tavalla me huomioidaan henkilöstö siinä. Sitten niin kuin yksi tai toinen tosi tärkeä aspekti on mun mielestä esihenkilötyö. Eli just sillä tavalla, että millä tavalla meidän esihenkilöt on kykenevät niin kuin tukemaan sitä tiimiläisen tai yksilön hyvinvointia ja muuta. Ja sitten se on kumminkin päivän päätteeksi sanottava, että meillä on paljon ihmisiä esihenkilöinä niin kuin ensimmäistä kertaa elämässään, ja jokainen on joskus ensimmäistä kertaa esihenkilönä. Ja just vastaavasti se, että miten me niin kuin koulutetaan, tuetaan, ja sitten vielä vastaavasti se, että onko se tavallaan tavoitteellista, että mitataanko me sitä myös niin kuin esimerkiksi tiimeissä. Että hei, että meillä niin kuin tuotetiimissä ENPS on nyt 30 pistettä huonompi kuin se on muualla yhtiössä, että voidaanko me olla niin kuin tyytyväisiä tähän näin vaan, että mitä asioita meidän tulisi tehdä. Ja sitten se, että ehkä viimeinen on se, että tosi helposti niin kuin tuommoinen työhyvinvointi ja muu, niin se mielletään niin kuin ikään kuin, että se on johdon vastuulla tai se on HR:n vastuulla tai muuta, mutta kyllä mä niin kuin itse korostan aina tosi paljon myös sitä yksilön vastuuta siitä. Eli niin kuin just sillä tavalla, että meidän pitää ottaa ne ihmiset mukaan miettimään, kehittämään niitä, että millä tavalla me tehdään näitä asioita, että on ne sitten mitä tahansa niin kuin workshoppeja tai muita. Ja että niin kuin me tavallaan tuodaan se niin kuin henkilöstön näkemys siitä, miltä sen pitäisi näyttää. Ja sitten vastaavasti myös se, että niin kuin, kyllä meidän kaikkien pitää ymmärtää, että niin kuin päivän päätteeksi totta kai työnantaja on niin kuin jollain tasolla vastuussa meidän hyvinvoinnista, mutta on ihan älyttömästi asioita, mitä me voidaan tehdä itsekin. Miten me katsotaan asioita, miten me niin kuin kasvatetaan omaa resilienssiä, miten me suhtaudutaan muutoksiin ja muuta. Nämähän kaikki valuu siihen sitten, että miten mä tänään voin. Kyllä. Ja sitten työnantaja voi tavallaan mahdollistaa sitä kehitystä just coachauksen ja muun kanssa. Ja itse mitä olen huomannut aika usein tuommoisissa kyselyissä, niin mitataan sitä nykyhetkeä, tehdään toimenpiteitä ja sitten mitataankin jotain toista. Että okei, nyt tämä on korjattu, mutta ei välttämättä olla niin kuin seurata sitä, että mitä tässä tapahtuu. Sitten miten jos ajatellaan niin kuin työhyvinvointia ja softa-alaa, että on ehkä, tuntuu, että iso pöhinä on just softa-alan kohdalla ja meillä on kuitenkin kauheasti petrattavaa työssäjaksamisen kanssa. Mielenterveyteen liittyvät poissaolot on alalla suurin syy sairauspoissaoloille. Mitkä nämä yleisimmät mielenterveyden haasteet on IT-alalla? No mä sanoisin, että ne on hyvin samanlaiset kuin ne on niin kuin periaatteessa kaikessa tietotyössä siis sillä tavalla, mutta se mikä on sanottava, että jos me katsotaan vaikka niin kuin IT-alaa ihan niin kuin yksittäisen alan, niin tämmöiset niin kuin työuupumukset on esimerkiksi 20-30% yleisempiä niin kuin IT- ja softa-alalla, kun ne on jollain muilla aloilla. Et siinä mielessä, niin kuin, että totta kai mä vastasinkin jo ensimmäisiltä osin, eli tavallaan niin kuin työuupumushan on niin kuin se kaikkein yleisin, ja sehän sitten niin se, miten johtuu siitä niin kuin pitkittyneestä stressistä ja tavallaan siitä, että ei ole niin kuin kykyä vaikuttaa siihen, niin kuin miten työskentelee ja muuta. Ahdistuneisuus todella niin kuin kovassa nousussa, varsinkin nyt kun puhutaan niin kuin nuorista osaajista ja muista, niin tämä niin kuin voisi sanoa jopa niin kuin korostuu. Mä en tiedä jopa, että ylikorostuuko se niin kuin pikkasen, eli tavallaan meillä on nyt kumminkin niin kuin sukupolvi, joka puhuu näistä asioista paljon avoimemmin ja muuta, ja sitten vastaavasti helposti se, että jos meillä on vähän vanhanaikaiset työkalut niitä niin kuin ratkoa, että me esimerkiksi nojataan pelkkään työterveyteen siinä, että millä tavalla meidän ihmiset voi ja muuta, niin sitten mä itse ainakin koen, että tämmöiset niin kuin tavallaan semmoiset niin kuin niin kuin harmitukset, joita meillä kaikilla on niin kuin joskus niin kuin työssä ja arjessa ja muuta, niin ne saattaa sitten ehkä vähän niin kuin helposti medikalisoitua tai muuta, että niille laitetaan niin kuin se ahdistuneisuuden leima ja muuta, että kun vastaavasti ehkä voitaisiin vielä niin kuin miettiä, että mitä tämä yksilö voi tehdä ja niin edelleen, mutta että se on ihan ehdottomasti siellä. Ja sitten tietenkin se, mikä on niin kuin toimialalle tosi tyypillistä, on niin kuin semmoinen niin kuin yksinäisyys. Eli just kun sitä niin kuin työtä tehdään nyt enenevässä määrin niin kuin etänä, millä tavalla me niin kuin luodaan siihen se, nyt kun me puhuttiin, mitä se työhyvinvointi on, se sosiaalinen aspekti, ja että sä koet niin kuin itsesi osaksi niin kuin jotain. Ja mä voisin kuvitella vielä niin kuin teidän niin kuin bisneksessä jopa niin kuin korostuu se, että kun ihmiset niin kuin vaihtaa uudelle asiakkaalle, uudenlaiseen niin kuin ympäristöön, kulttuuriin, ja tavallaan, että tunnetko sä edes niitä ihmisiä päivän päätteeksi, joiden kanssa sä teet työtä,
näette sä vaan niiden naaman niin kuin Teamsissa tai Slackissa tai mitä ikinä kanavaa käytetäänkään. Niin mutta kyllä mä niin kuin, ehkä niin kuin noitten niin kuin, tavallaan alle ne pääsääntöisesti tippuu kaikki. Et hyvässä ja pahassa ne kanssaihmiset hän saa aikaan sitä työn imua tai sitten sitä motivaation laskemista ja sitten itse on ainakin kokenut sen, että jos linnoittautuu, tai joillekin sopii ehdottomasti täysin etätyö, mutta se, että se saattaa pahentaa tätä tilannetta ja sit voi olla, että itse ei tiedostakaan enää, että minkälaista olisi semmoinen hyvä olo, kun on tavallaan ei ole muita siinä ympärillä ja on itsekseen siinä. Ja helpompi se on niin kuin tavallaan, kyllä mä ainakin itse tykkään niin kuin ilot jakaa ja vastaavasti se, että jos tulee niin kuin välillä turpaan tai kokee epäonnistuneensa tai muuta, niin sekin on myös niin kuin semmoinen ihan kiva, että sulla on joku ihminen siinä lähellä, jolle sä voit sanoa, että hei, tälleen tässä kävi tänään näin. Mutta niin kuin mä en missään tapauksessa, niin kuin tämä puheenvuoro ei ollut niin kuin etätyön puolesta tai vastaan, eli niin kuin sä just sanoit, että niin kuin joku sopii toiselle, mutta lähtökohtaisesti vaan se, että semmoinen niin kuin työyksinäisyys ja muu, niin se on korostunut tosi paljon teidän alalla. Kyllä. Ja just toi ehkä sitten tavallaan tarve semmoiseen niin kuin, no mä en tiedä onko se johtamista vai mahdollistamista, mutta niin kuin, omakohtaisen mahdollistamiseen, että ei ole silleen, että okei, no me tehdään näin ja tämä sopii varmasti kaikille, koska tämä on se tutkitusti paras, vaan että ymmärretään, että minkälaiset tavat saa ihmiset puhkeamaan kukkaan, että miten hänestä saa tuottavimman ja onnellisimman ja miten tästä toisesta henkilöstä saa toisella tavalla. Ja no, meidän tämmöisessä ohjelmistokonsultoinnissahan on, niin myös saattaa olla tiukkoja deadlineja, täytyy oppia koko ajan uutta, mutta sitten täytyy sitä asiakastoimeksiantoa hoitaa ja voi olla, että siellä on jotain turhautumista tai sitten voi olla vaikeaa johtaa itseään. Et joillekinhan semmoinen tosi vapaa itsensä johtaminen on ihanaa ja helppoa ja joku sitten taas saa siitä ylimääräistä. Ja tuo on itse asiassa hauska, mitä sanot, niin siis tavallaan se, että paljon kun me puhutaan näistä asioista, niin me puhutaan niin kuin työelämäkontekstista. Mutta sitten kun me katsotaan vaikka niin kuin jotain tämmöisiä niin kuin syitä pitkittyneeseen stressiin, joka alkaa vaikuttaa työkykyyn ja muuta, niin se on niin kuin 1/4 tapauksista, kun se oikeasti johtuu siitä niin kuin työelämästä. Et kyllähän niin kuin ihminen on kokonaisuus. Että siihen niin kuin työ, work-life balance, vapaa-aika, meillä on myös, niin kuin saattaa vapaa-ajallakin ihmisillä olla huolia, sitten on epävarmuutta ja niin edelleen. Että tämä on niin kuin tavallaan just se, että missä sä oot niitä kohtaamassa. Että oot sä niin kuin ihmisten kanssa vai yksin, niin varmaan vaikutusta. Kyllä. Miten sitten, jos pomon hommaa pysyy jyvällä ihmisten jaksamisesta, niin miten sitten esihenkilöt voi tunnistaa tämmöisiä uupumuksen merkkejä? Vielä varmaan niin kuin astetta vaikeammaksi sen tekee, jos suurin osa kommunikoinnista on videolla. Tai... Ja vaikeaa se on kasvotustenkin. Kyllä. Eli tietenkin se, että niin kuin mä en missään tapauksessa niin kuin oleta sitä, että niin kuin esihenkilötyö on päiväpäivät, se on vaativampaa ja muuta. Ja mä en missään tapauksessa niin kuin oleta tai kannusta, että me niin kuin jokaisen ihmisen, joka on esihenkilö tai johtaja-asemassa, niin kannattaisi niin kuin lukea itselleen jotain psykologin tutkintoa tai muuta, että niin kuin, et oikeasti pystyisi olemaan niin kuin sormipulssilla ja muuta. Mutta mun mielestä se, että niin kuin tosi paljon lähtee siitä, että niin kuin, sulla on säännöllisiä kohtaamisia ihmisen kanssa. On se sitten vaikka niin kuin joka toinen viikko, että sulla on one-to-one, jossa sä keskustelet jostain muustakin kuin niistä niin kuin kovista tavoitteista ja muusta. Sitten totta kai se niin kuin myös vaatii sulta paljon sitä, että sä pystyt luomaan sitä semmoista niin kuin turvallista ilmapiiriä. Eli niin kuin just sillä tavalla, että niin aika pieni osa meistä uskaltaa esihenkilölle esimerkiksi sanoa, että hei, että nyt tuntuu, että kuormittaa niin paljon, että mä oon 2 viikon päästä sairaslomalla, jos joku ei muutu. Eli tai että mulla on kotona nyt vähän vaikeaa ja mä pelkään, että alkaa vaikuttaa mun työsuoritukseen. Tai mun tarvitsisi vähän vähemmän tehdä nyt töitä ja muuta. Että niin tavallaan se on vaan vähän yli 40, niin mun on helppo tulla toimistolle ja valitella, että tähän polveen särkee aamutennisiä, vaan sen takia, että mä pääsen puhua aamutenniksestä. Mutta sitten vastaavasti, että no tietenkin mä oon onneksi semmoisessa ympäristössä, missä me avoimesti puhutaan näistä, mutta mä tiedän, että tosi harvalla on niin kuin semmoista etuoikeutta. Ja sitten tietenkin mun mielestä niin kuin esimerkki on myös niin kuin tosi tärkeä. Eli just se, että laitetaan niin kuin rajoja,
Että jos esihenkilö on 24/7 töissä, se saattaa helposti tuntua siltä, että sitä odotetaan niin kuin tiimiläiseltäkin ja muuta. Että tavallaan, että ne pelisäännöt on selkeät. Mutta kyllä mä muistan sen, siitä on varmaan vuoden päivät, kun oli Hesarin juttu työuupumuksesta ja siinä oli oliko 5 asiantuntijaa, jotka oli saanut uupumuksen ja otsikko oli isolla, että yhdenkään esihenkilö ei tiennyt. Ja se on ihan normaali tilanne. Eli sitten mun mielestä enemmänkin just se, että me voidaan siihen esihenkilötyöhön niin kuin panostaa, me voidaan luoda niitä rakenteita, me voidaan niin kuin luoda sitä kulttuuria, mutta sitten meidän pitää myös miettiä niitä niin kuin tavallaan mitä muita keinoja sille yksilölle on. Ja tietenkin nyt se, että mä katson tätä maailmaa itse vähän keltaisten linssien läpi niin kuin auntilaisena. Eli esimerkiksi se, että tarjotaanko me niin kuin anonyymiä keskusteluapua, että sä voit niin kuin käydä jonkun muun kanssa purkamassa sitä, kasvattamassa sitä omaa resilienssiä, miettimässä niitä, että miten tämä stressaa jotkut asiat, miten mä järjestelen mun arkea ja niin edelleen. Just näin. Ja sitten just se, että tavallaan siinä vaiheessa, kun mennään yleensä työterveyteen ja muualle, niin ne asiat on edistynyt jo niin kuin sairauksiksi tai muiksi asioiksi, että mitä aikaisemmin niihin pääsee puuttumaan, niin sitä helpompi on tavallaan niistä päästä yli, mutta just toi, että uskaltaa sanoa, että on semmoinen luotto, että hei, minut kohdataan arvokkaana työntekijänä, ihmisenä täällä, eikä tuotantokoneena, joka on korvattavissa, niin se on kauhean tärkeää. Miten sitten, jos ajatellaan ihan tämmöisiä niin kuin käytännön toimenpiteitä, mitä konkreettista voi yritys tehdä, jotta he parantaisi työhyvinvointia siellä? No mun mielestä tietenkin se, että sulla on niin kuin se perusta kunnossa, niin sehän on oikeastaan, niin kuin, se on vähän semmoinen niin kuin enemmänkin semmoinen niin kuin hygienia juttu, tiedätkö? Siis sillä tavalla, että osa tulee ihan niin kuin lainsäädännöstä, mitä meillä pitää olla ja muuta, että nyt ei ainakaan niin kuin lähetä sitä puolta laiminlyömään, mutta sitten totta kai niin kuin mä sanoisin, että niin kuin äärettömän tärkeää on just tämä niin kuin edelleen se esihenkilötyö ja se niin kuin johtaminen. Et se on niinku tavallaan sellaista, että niinku se ikuinen klisee, että työntekijät ei lähde yrityksestä, että ne lähtee johtajan tai esihenkilön luota ja niin se varmaan aika isoilta on, mutta tavallaan, että meillä on sitä säännöllistä esihenkilökoulutusta, meillä on olemassa ne Vantuvan rakenteet, meillä on ne johtamisen mittarit, mistä mä puhuin aikaisemmin, ja niissä johtamisen mittareissa tulee olla nämä tämmöiset työhyvinvointiasiat myös selvästi mukana. No sitten äärettömän tärkeää on se, että me hallitaan sitä yksilön työkuormaa. Just sen takia, että niin vastaavasti se, että jos ei meillä ole sitä kulttuuria, että ihminen uskaltaa tulla sanoa, että mulla on esimerkiksi nyt liikaa pöydällä ja joka ilta kun mä paan lapset nukkumaan, niin mun pitää tehdä 3 tuntia, että me pysytään tässä projektiaikataulussa ja muuta, niin tavallaan se, että meillä on ymmärrys siitä, että minkä verran ihmisillä on sitä työtä ja totta kai se vaatii myös, että niillä on selkeä rooli, selkeät odotukset, joka on osa sitä johtamista ja muuta. Sitten mun mielestä ihan lähtökohtaisesti tämmöiset asiat, että työkalut on kondiksessa. Ja se on niin yksinkertaiselta asialta kuin se kuulostaakin, mutta tavallaan just se, että ne kilkkeet, millä sä päivisin teet töitä, niin ne mahdollistaa sun tavallaan sen parhaan mahdollisen onnistumisen ja muuta, eikä se, että sä käynnistelet läppäriin 45 minuuttia joka aamu, jonka takia sä joudut tulemaan tuntia aikaisemmin töihin, että sä oot 9 ekas Teamsissa. Ja sitten mä sanoisin näin, että mun mielestä niin äärettömän tärkeä on se kulttuuri. Eli just se, että me pystytään luomaan semmoista myös semmoista psykologisesti turvallista ympäristöä, jossa me ihmiset voidaan olla sellaisia kuin me oikeasti ollaan ja muuta. Ja tavallaan, että me ruokitaan sitä puolta. Ja vastaavasti myös se, että kyllä mä sanoisin näin, että se mitä me tehdään päivittäin on se, että me poistetaan stigmaa mielenterveyden tai mielen hyvinvoinnin haasteiden ympäriltä. Ei siinä ole mitään outoa, kukapa voisi joka päivä aina hyvin. Ja vaikka voisi joka päivä aina hyvin, niin aina voisi voida paremmin tai muuta. Että se on mun mielestä myös tärkeää, että tuodaan sitä näkyväksi, että sillä on väliä miten sä voit. Ja sitten tietenkin se, että ihmiset tarvii tukea. Että se on just se, että ne ei mene juttelemaan esihenkilölle, ne ei tule juttelemaan HR:n kanssa,
Niillä ei välttämättä ole kotona paikkaa niin kuin purkaa näitä ja se on muutenkin surkea paikka kuormittaa sitä perhettä ja parisuhdetta kaikillaan niin kuin työn stressaavilla asioilla. Sitten niin tarjotaan sitä niin kuin keskustelutukea, apua ulkopuolista, mieluiten vielä anonyymiä, jolla madalletaan sitä kynnystä ja sitä tavallaan stigmaa sen aiheen ympäriltä. Sen takia se onkin tavallaan hyvä perusta esihenkilö alainen suhteelle, niin onkin just niinä, tai rakennetaan just niinä hyvinä aikoina. Koska sitten kun se luottamus on saavutettu, niin sitten on helpompi kääntyä toisen puoleen, kun jos on ikävämpi tilanne tai mitä tahansa muuta siellä. Ja sitten ehkä tuosta niin kun esihenkilöistä ylipäätänsä, että itse olen ainakin huomannut, että tänäkin päivänä se on vähän semmoinen, niin kun, että se nyt on vaan se seuraava steppi sitten siitä seniorista, koska se vaatii kuitenkin niin kuin tietynlaista motivaatiota, tietynlaisia taitoja ja ei siinä tarvitse olla välttämättä niin kuin se core-ekspertti kaikista paras, vaan miksei palkkaisi itseään parempia sitten tekemään niitä spesifejä Kyllä, ja niinhän se monesti on, että katsotaan vaikka jotain myyntiorganisaatiota tai muuta, niin hyvin nopeasti se on se, että siellä on niin kuin kovin myyjä myynnin vetäjänä ja muuta, ja sitten tavallaan se, että onko hän niinku se oikea tyyppi siihen päivän päätteeksi, ja jos hän on se oikea tyyppi, niin minkälaista tukea hän siihen saa, kun hän siihen rooliin hyppää. Just näin. Hei, meillä on pari yleisökysymystä tullut. Mitä pieniä arjen tekoja tiimit, työkaverit voivat tehdä toisen hyvinvoinnin suhteen? Esihenkilön roolia tuossa yhtälössä käytiinkin läpi, mutta miten tiimin rooli tässä yhtälössä? Mun mielestä ihan loistava kysymys. Eli just se, että kun me puhuttiin siitä, niin kun, että mistä se työhyvinvointi niin kun koostuu ja muuta. Ja totta kai siellä on niin kun tavallaan yksi tämmöinen sosiaalinen aspekti on se esihenkilösuhde, mutta päivän päätteeksi se, että kenen kanssa sä eniten sitä työtä teet, niin se harvemmin on se sun esihenkilös, vaan se on sitten just ne sun tiimit ja muuta. Niin kun mun mielestä se on se, että niin kun aloitetaan perusjutuista. Toivotetaan hyvää huomenta ja kiitetään päivästä, kun päivä on ohi. Ja jos toinen ihminen tarvitsee apua, niin kun käytetään aikaa, ollaan niin kun läsnä, ollaan kuulolla. Toinen niin kun mietitään sitä, mitä me usein itsekin sanon, että mietitään, mitä me tuodaan mukanamme, kun me tullaan töihin. Eli sehän on just se, että se niin kun voimakkain tunne voittaa aina. Ja sitten jos joku ihminen niin kun esimerkiksi se, että se niin kun tulee purkaan sitä huonoa oloonsa ja muuta, niin se voi niin kuin hyvin erilaiselta näyttää se toisen ihmisen päivä, joka sen kanssa työskentelee, tai fiilis niin kuin tiimipalaverin jälkeen olla erilainen. Että mun mielestä se on sitten tietenkin myös se, että niin kuin vastaavasti se, että niin kuin kannustetaan. Ja semmoinen, että niin kuin me kaikki tehdään virheitä työssä ja muuta, niin päinvastoin, että se, että jos niin joku sattuu joku sellainen tilanne, että joku on tehnyt jotain, niin mistä se ei voi olla kauhean ylpeä tai muuta, niin sitten niin mietitään sitä, että ollaanko me niin tässä yhdessä tiiminä vai onko meillä nyt niin Immo, joka niin munassa teki väärän päätöksen ja muuta, vai että miten me niin yhdessä voidaan. Mun mielestä se on ihan niin tavallaan, se on niin kuin, mä oon itse joukkueurheilija taustainen ja muuta, ja kyllä mä niin päivän päätteeksi sanon, että niin lätkäjengi niin parhaiten pelaa silloin, kun sillä on huippuhyvä fiilis siellä kopissa. No juurikin näin, ja en ole vielä tavannut ketään, joka ei olisi koskaan mokannut töissä, eli se pitäisi olla sitä ihan normaalia, että sitten kun niitä joutuu peittelemään, niin sitten se aiheuttaakin ongelmia niin liiketoiminnalle kuin ihmiselle. Kyllä. Täällä on toinen kysymys. Miten IT-alalla yleiset muutosneuvottelut tulisi hoitaa niin, ettei niistä jää pitkiä jälkiä ihmisten mieliin? Tämä on vaikea kysymys varmasti. Jos johto ja esihenkilöt kieltäytyvät kohtaamasta ja kuulemasta työntekijöiden pahaa oloa ja negatiivisia tunteita ja sen sijaan hokevat, että katsotaan nyt eteenpäin, sisäinen viestintä ja HR alkavat tuntua toksisen positiivisilta, kun myös ohittavat työntekijöiden todellisuuden. No mun mielestä tässähän osittain myös niin kuin tuossa loppuosassa on sitä niin kuin vastaustakin niin kuin tuohon kysymykseen. Eihän se niin kuin, voisi sanoa, että niin kuin muutosneuvottelut, niin ainahan ne on ikävä juttu. Eli siitä niin kuin useimmiten, varsinkin silloin kun henkilöstöä vähennetään niin kuin osana ja muuta, että jokainen ihminen reagoi niihin eri tavalla. Ja muuta, mutta kyllä mun mielestä se on niinku äärettömän tärkeää on niinku ihan alusta alkaen semmoinen niinku läpinäkyvyys. Eli niinku lähtökohtaisesti se, että jos se tulee niinku organisaatiolle yllätyksenä,
Että me aletaan neuvottelemaan, meillä on vähentämistarve 15% henkilöstöstä ja edellisellä viikolla meillä on mennyt niin kuin kaikki huippuhyviä ja muuta. Niin mun mielestä semmoinen tavallaan kommunikaatio, niin kuin läpinäkyvyys siihen, että miten meillä hommat menee, niin se on niin kuin tärkeää niin kuin tavallaan, että luotetaan siihen, että kyllä ne niin kuin ihmiset ymmärtää ja ansaitsee tietää nämä asiat ja muuta. Sitten vastaavasti, että jos me ollaan niiden neuvottelujen ympärillä ja muuta, niin sama juttu, se on sitä kommunikaatio. Meidän pitää olla niin kuin äärettömän selkeä, mitä me olemme tekemässä, miksi me olemme niin kuin tekemässä, mitkä on tavallaan ne ajatukset niin kuin eteenpäin, miten me tullaan tästä vahvempina ulos ja muuta. Ja sitten tietenkin niin kuin se, että se sama juttu, että niin kuin ei ne muutosneuvottelujen vaikutukset lopu siihen muutosneuvotteluihin. Eli sitten tavallaan, että niin kuin mä itse usein sanon, että ne on siellä tapeteissa, kunnes ne asiat niin kuin käsitellään, jollain ihmisillä menee siihen pidempään ja muuta, mutta sitten tavallaan se, että se vaatii myös sitä, että me niin kuin tunnetaan niitä meidän ihmisiä ja niin kuin tarjotaan niille niitä keinoja niin kuin purkaa sitä. Ja niin kuin taas kerran, tosi monet meidän asiakkaista niin kuin käyttää Auntin palveluita osana tätä, niin kuin, koska se ei ole välttämättä niin kuin HR:kään se helpoin paikka mennä purkaan niitä tunteita. Kyllä. Miten, aika menikin taas tosi nopeasti ohi. Nyt napakka yhteenveto. Mitkä on 3 tärkeintä oppia tästä webinaarista, mitä saimme sinulta? No mä sanoisin näin, että mä en tiedä, sanoinko mä tätä ääneen, mutta että mä ainakin haluaisin niin kuin kaikille jättää niin kuin linjoilla mieleen. On se, että me niin kuin priorisoidaan henkilöstön hyvinvointi, on se sitten fyysinen tai mielen hyvinvointi tai muuta, niin tämä ei ole pelkästään moraalinen velvollisuus, vaan se on strateginen investointi yhtiön menestykseen ja kasvuun. Se on mun mielestä niin kuin asia numero 1. Toinen, mikä on tietenkin se, että niin kuin, mitä aikaisemmin me pystytään tukemaan meidän henkilöitä tai henkilöstöä, ei silloin kun ne ongelmat on niin kuin jo tuulettimessa, vaan että meillä on niin kuin oikeasti niitä niin kuin keinoja niin kuin tarjota sitä apua silloin, kun ihmisellä on kyky tehdä muutoksia vielä omaan arkeensa, on voimavaroja ja muuta, niin se on mun mielestä niin kuin äärettömän kriittistä. Ja sitten vielä se, että niin kuin viimeisimpänä niin ei työn hyvinvointi ole yhden ihmisen vastuulla tai johtoryhmän vastuulla, vaan se on niin kuin koko organisaation asia. Niin kuin tuossa yhdessä kysymyksessäkin tuli hyvin, että tavallaan, että mitä me voidaan työkaverina tehdä ja muuta. Että mun mielestä se on niin kuin yhteinen asia koko organisaatiolle. Nämä on ne 3. Kiitos Immo, erittäin mielenkiintoisia näkökulmia ja kiitos myös kaikille kuuntelijoille. Saatte webinaarin tallenteen sähköpostiinne pian. Seuraava rakettiwebinaari on 6. päivä toukokuuta, jolloin vieraaksemme saapuu Metrifyn Osma Ahmenlampi ja puhumme silloin suomalaisesta tuotekehityskulttuurista. Pysykää kuulolla. Kiitos.